meillä täällä jännittää. Moi. Osaankohan mä enää puhua suomeakaan? No, minun nimi on Laura ja asun täällä toisella puolella maapalloa, Melbournessa, Australiassa. Tykkään kovasti pistellä. Ja oon nyt yli vuoden ajan tehnyt englanninkielisiä pistelyvideoita. Ja tarkoitus on ollut tehdä niitä myös suomeksi. Mutta jotenkin se vaan on ollut niin kauhean vaikeaa. En tiedä, onko se sen takia, että suomenkielisiä pistelyvideoita, onko niitä olemassa? Jos niitä on, niin mulle ei ainakaan tullut niitä katsottua. Niin ehkä sitä ei oikein tiedä, jotenkin ei vaan tiedä, että miten niitä tekisi. Englanninkielistä helpompia. Ja sitten kun muutenkin pistelystä puhuu enimmäkseen englanniksi, niin on välillä sitten vähän kavoksissa, että se suomenkielinen pistelysanasto. Mutta mä just tein videon näistä minun keskeneräisistä pistelyistä. Tai se oli vasta ensimmäinen osa. Ja tein sen englanniksi. Mä ajattelin, että kun mulla on ne tässä nyt valmiina, niin ehkä mä näytän ne myös, tai teen siis suomeksi saman videon. Mä ainakin kokeilen. Mulla on keskeneräisiä pistelytöitä yli 80, sanoisin. Oon yrittänyt niitä kyllä saada vähemmäksi, mutta sitten tulee yhtäkkiä taas aloitettua monta uutta. Niin ei mennä oikein mistään tulla sitten mitään. Tämä kasa, mikä mulla nyt täällä on. Eli siis tämä. Nämä kaikki projektit on semmosia, jotka on aloittanut ennen vuotta 2022, koska mä en sitä ennen listannut mihinkään niitä projekteja, niin en tiedä sitten, että milloin mä oon ne aloittanut. Mutta että nämä on vaan ihan tämmöisessä sekaisessa järjestyksessä. Ja huomasin näitä filmatessa, että niitä ei myöskään ole pistelty erityisen paljon. Että jostakin syystä nämä on semmosia, jotka on jäänyt muiden projektien jalkoihin ja ei ole innostanut syystä tai toisesta. Joskus saattaa olla kangas tai se malli tai mikä se nyt onkaan. Niin. Mutta ajattelin, että katsotaan. Koska multa on pyydetty suomenkielistä videota. Varsinkin ihanat sukulaiset on sanoneet, että pitäisi saada suomenkielistä, niin nyt tulee. Okei. Tässä ensimmäinen ihanassa raitalaukussa. Tässä on itse asiassa 2 eri projektia. Otetaanpa. Nämä on venäläisiä pakkauksia. Mä en ikinä muista, että kumpi näistä on auringon nousu ja kumpi on auringon lasku. Musta nämä kumpikin voi olla ihan kumpaavaa. Tältä näyttää ensimmäinen. Ja valmiste on Zoloty Ruchki. Was that the golden hands? No? Maybe? Ei, mä sanoin englanniksi. Ei tässä tule nyt mitään. Siis tarkoittaako se, että kultaisin kädet? Ja siitä on vaan tämmönen alku, johon päässyt on heinäsirkka. Mutta voi, että tämä on ollut niin uskomattoman tylsä pistellä tuota aurinkoa. Niin sen takia tämä luultavasti on jäänyt sitten, että ei ole tullut niin pisteltyä. Ja sitten samaten tuo 18, mitä Suomessa sanotaan? 18 count. Onko se vaan 18 koon kangasta? 18 countin kangasta? Mitä se on?
Mä tiedä, opettakaan. Mutta tässä on sitten se toinen. Ja tätä on pistellyt vähän enempi. Se näyttää tältä. No mun pistelyt aina näyttää vähän sellainen sekasotkulta, kun mä pistelen vähän missä sattuu. Tätä mä nyt aloittelin pistelemään. Aluksi olin pistellyt siis tämän. Mutta nyt kun se oli viimeksi työn alla, niin aloitin niin kuin listan lopulta, että millä värillä oli vähiten pistoja. Niin aloitin sieltä. Ja sen takia nämä on vähän missä sattuu. Minusta on ihana pistellä sillä lailla, että saa koko sen värin pisteltyä. Mutta en mä jaksa, jos on joku kauhean iso työ, niin alkaa vaeltelemaan ympäri kangasta. Mutta jos on semmoinen sopivan pieni, niin sitä on ihan hyvä laskea. Ja varsinkin, jos on aidakankaalle pistelty. No niin, ensimmäiset 2. Sitten tämä seuraava on semmoinen, että mä innolla aloitin, mutta sain hyvin vähän pisteltyä ja sen jälkeen en ole siihen koskenutkaan. Tämä on Stitch Rovian eli Emma Congdonin malli. Mulla on joku tuommoinen pienempi kuva. Tuo on nimeltään Quotes to Live By. Eli siinä on erilaisia sanontoja. Ja mä oon kyllä nähnyt tätä pisteltynä ja se on ihana, mutta en ole päässyt tämän pidemmälle. Juu. Pitäisi ehkä saada vähän pistoja tuolla. Mutta kun on niin paljon näitä keskeneräisiä. Aina on muutakin mistä valita. Tämä laukku on ihana. No ihana tuo ampuri. Täällä on Carolyn Manningin malli A Flower a Day, eli kukka päivässä. Tämä kansikuva minusta on kyllä ihan uskomattoman huono. Siis en mä tiedä, ostaisiko kukaan tätä mallia tämän takia. Mä näin sen pisteltynä tuolle Raw-kankaalle. Ja sen takia itsekin sitten ostin ja aloin pistelemään. Tämän verran on saanut tehtyä, mutta tätähän voisi toki tosiaan pistellä sillä, että 1 kukan päivässä, mutta en mä jotenkin päässyt siihenkään. Tai en mä tiedä, mä kokeilin, mutta jotenkin se tuntui kans vähän liian vaikealta. Että mä en tiedä, miten mä saan tuon pisteltyä. Sitten joskus. Seuraava on Dimensionsin pakkaus. Garden Door. Mikä on ihana. Näitä Dimensionsin pakkauksia mulla on kyllä aivan liikaa. Ja nyttenkin on 4 uutta tulossa postissa. Tätä on pistelty tämän verran. Viimeksi pistelin tuon kisun. Ja sitten näitä ruusuja. Ja tuota vihrevää. Se kyllä aika ihana. Tässäkin on vielä niin älyttömästi pistelyä jäljellä. Miten nämä onkin tosiaan nämä vanhat? Näissä on niin paljon vielä tekemistä. Tämäkin on Dimensions-kitti. Sanoin kitteiksi, kun ne on englanniksi on kit, tämä pakkaus. Tämä on Parisian Bicycle. Pariisilainen pyörä. Tästä on valmiina tämän verran. No kukat on niin ihania. Mutta miten nekin on niin hittaita pistellä kumminkin? Viimeksi taisin pistellä nämä sanat valmiiksi. Mikä vielä on paljon jäljellä.
sitten äitin tekemässä laukussa. Mä tykkään älyttömästi näistä venäläisistä RTO:n pakkauksista. Sitten on ihania, niissä on ihan hyvät kankaat. Ja sitten niissä on DMC-langat, joten on aina hyvä pistellä. Tämmönen with the flavor of salt, wind and sun. Paitsi että tällä nimellä on, oliko niitä 4 vai 5 eri kittiä. Katsotaan samaa sarjaa. Olisi kyllä ihan kiva, jos jokaisella olisi eri nimet. Mutta kuitenkin. Tämä on ihana. Tämä olisi ollut pakko saada heti ja päästä heti pistelemään. Mutta sitten se jotenkin jumittu saman tien. Ja se näyttää nyt tältä. Sain viimeksi pisteltyä koko tämän puoliskon, mikä oli mahtavaa. Mutta tämä toinen puolisko onkin paljon työläämpi. Mutta onpahan ainakin joku osa kokonaan valmiin. Seuraava on jouluinen. Tämän nimi on Santa on Holiday. Joulupukki lomalla. Laitan tästä kuvan tähän. Ja sitäkään ei ole kauheasti pistelty. Juu. Mun pitäisi vissiin palkata ihmisiä pistelemään. Palakkaisi aina, että pistelisitkö 3/4 ja mä sitten pistelen lopun. Nyt on kyllä pakko ottaa jousta. Mikä on jääteitä. Seuraava on sitten muumipistely. Mä otan tästäkin tähän kuvaan. Ja tämän suunnittelija on Anna Petunova, joka on minun suosikkisuunnittelija. Ja se näyttää tältä. Siellä on muumipeikko ja on alkanut tuohon muumipeikon viereen sitten niskuneitiä. Jopa piti taas miettiä. Minusta tuolla muumipeikolla on ihana nuo värit tuossa, mikä tulee tuosta valosta. Ja tuosta lampusta. Mä laitan nämä aina saman tien takaisin laukkuihin. Muuten koko kasa varmasti putoaa lattialle ja sitten on kaikki ihan sekaisin. Seuraavaksi on sitten Barbara Anan Dreaming Girl. Laitan siitäkin kuvan tänne. Tämäkin on vähän jumittunut. Tämän verran on saanut pisteltyä. Mutta voi että näyttää ihanalta kyllä tuo, mikä on jo pisteltynä. Mä varsinkin tykkään niitä tähti taivaasta. Ehkä mä joskus saan tämänkin valmiiksi. Sama kyllä voisi sanoa joka ikisestä näistä, että joo, ehkä se joskus valmistuu. Tämä seuraava kyllä tuntuu, että se ei valmistu ikinä. Tämä on Emma Congdonin eli Stitch Rovian malli At the Beach, rannalla. Pistelen tätä semmoiselle vaalean keltaiselle kiiltävälle kankaalle. Ja tältä se näyttää. Tässä on ehkä ikävintä tämä vesiosuus täällä. Näitä aaltoja pitäisi pistellä näin paljon. Se on ihan uskomattoman tylsää. Mutta tännekin vielä pitää pistellä näitä auringonpalavojia
lisää. Mutta mä en erityisemmin tykkää pistellä semmosia niinku yhdellä värillä isompia pätkiä, joten sen takia tämäkin mielellään jää aina unohduksiin. Ihana laukku. Ja tässä laukussa on taas muumi. Muumin mamma taitaa olla kutomassa. Ja ei olekaan naama vain pisteltynä. Pistot näyttää tosi hyviltä tällä kankaalla. Tätäkin kyllä pitäisi pistellä taas. En muistakaan kyllä milloin olisin viimeksi tuota pistellyt. Tuntuu, että sitä on varmaan pari vuotta aikaa. Sitten ampparilaukussa. On Luka S. Kitti. Ja tämmönen päärynä. Tai päärynät. Päärynät on herkkua. Siksi mä täällä alkoinkin pistelemään. Mutta tässä on taas tuo 18 koon kangas, mikä ei innosta ollenkaan. Se on niin pientä mulle, että nuo pistot ei näytä mun silmissä sillä sieviltä. On tehty tämän verran. Ainakin se näkee, että ne on päärynöitä. Jonkinlainen alku. Niin. Voi että, miten näitä onkin niin paljon. Jatkuvasti pitää filmata näitä pikkuhiljaa. Sitten Doreen Jonesin malli nimeltä Plant a Garden, mikä on aivan ihana, värikäs, paljon jälkipistoja, josta minä tykkään erityisesti. Katsotaanpas. Tai käännellä ja väännellä näitä, että saa helpommin näytettyä. Tämän verran tehtynä. Oikein aivan ihanat. Aivan ihanat kukat. Jotenkin musta tuntuu, että jos vaan niinku ottais asiaksi, niin ei tämän pistelyssä varmaan kauhian kauaa menisi. Ehkä sitä pitää kokeilla, että onko tämä totta vai ei. Olisi ehkä pitänyt pitää vähän taukoa filmaamista se ensimmäisen kierroksen jälkeen. Tämä seuraava on sitten vähän semmoinen vaikea tapaus, koska tässä on erikoispistoja. Se on lähes kokonaan tehty erikoispistoilla. Joten monimutkaisempi entä kaikki muut keskeneräiset, niin sen takia tämä jää sitten aina väliin. Se on tämän niminen Floral Lamb, kukkalammas, mikä on kyllä tosi sievä. Ja tässä mukana tulee vielä hyvät ohjeetkin, että miten pistellä kaikki ne erikoispistot. Mutta en ole tämän pidemmälle vielä päässyt. Nämä oli ihan vaan niinku ristipistoja nämä ja nuo jalat. Tässä oli sitten ensimmäiset niitä erikoispistoja. Musta vaan tuntuu, että kun niitä yrittää tehdä, niin tuntuu niin kuin olisi nakkisormet, että ei meinaa niin kuin onnistua ollenkaan. Sitten tässä ihanassa laukussa, kuten laukun kangas näyttää, tässä on kakaduja.
Ja DMC:n pakkaus. Secret Cookie Business. Minusta on ihana pistellä näitä australialaisia eläimiä ja kasveja. Tämäkään ei ole vielä edistynyt kovin pitkälle. Vasta ensimmäinen kakadu siinä tekkeillä. Mikä on kyllä harmi, kun tää on aika sievä pakkaus. Seuraavaksi sitten lammaslaukku. Ihana kangas. Ja täällä on tämmönen pyöreä, jonka nimi on Woolly Jumpers. On John Claytonin taiteesta tehtyjä malleja, mistä tämä oli ihana. Tässä taas on sitten vähän mättänyt nuo värit. Tämä en kauheana tykkää pistellä ruskeilla, mutta silti tulee hankittua niitä malleja, jos on kauheana ruskia. Tuon verran on tätä ensimmäistä lammasta pistelty. Se näyttää kyllä tosi ihanalta. Aina vaan jaksaa pistellä aina siihen asti, että se alkaa ihan tosissaan innostamaan se työ. Kun se alku on monesti aina se kaikista vaikein. Silloin kun se ei vielä näytä oikein miltään. Mutta sitten kun alkaa siihen kuvaan alkaa jotakin ilmestymään, niin se innostaa sitten pistelemään enempi. Sitten on taas semmonen vähän vaikea tappaus. Mikä tämä? Tämän tekijä on Crystal Art ja mun mielestä tämän nimi on Summer Dream. Ja mulla on 2 näitä, jossa on eri väriset kissat ja on niissä eri kukaatkin, että ihan erilaisia, paitsi että kangas on sama. Ja tätä on pistellyt, se taitaakin olla näin päin, tämän verran. Ja tässä on tosiaan vaikea se, että kun tuota mustaa on ihan älyttömästi, ei taho jaksaa sitä pistellä. Että tämä pitäisi ottaa semmoiseksi projektiksi, että vaikka joka päivä 1 langan mitan verran pistelisi. Että kyllähän se jossakin välissä sitten tulisi tehtyä. Ja tässä on sitten se toinen, eli tässä on valkoinen kissa. Tämäkin on aivan ihana. Jos ei se olisi noin ihana, niin en kyllä pistelisi. Ja tätä on pistelty tämän verran. Joten paljon olisi vielä tuota valakosta, eli kokonaan pitäisi tämä täyttää tuolla valakosella. Ei innosta yhtään. Olisi ihana, kun saisi tuo uko pistelemään nämä tylsät alueet. Mutta ei se ala. Tämäkin on ihana laukku. Ja mä en ole mikään semmonen Halloween-juhlija, mutta tämä piti kuitenkin pistellä. Tämä on Just Costage-lehdestä Halloween 2020 ja nimeltään Perfect Halloween. Eihän tuota voinut vastustaa. Aivan ihana. Ja olen tästä saanut jo aika paljon pisteltyä. Voi, että tuossa oli tää kurpitsa. Tuo kurpitsa on kyllä mahtava. Nyt pitäisi saada vaan tuo kissa pisteltyä.
Alkaa tämä kasa olleen melko korkea jo täällä. Toivottavasti tämä ei ala kaatumaan. Sitten on taas äidin tekemä laukku. Ja täällä on tämmönen kukkamalli, jota mun mielestä ei pysty tällä hetkellä kyllä ostamaan mistään. Ja se näyttää tältä. Se on tosi sievä. Tämäkin edistys varmaan ihan mukavasti, jos vaan alkaisi pistelemään. Seuraavasti ihanassa kanalaukossa. Kanalaukot on kyllä parhaita. Ja tässä on tämmönen Fresh Eggs Farm. Hands on Design on tuo tekijä. Ja niin kuin kuvassa on, niin tätä pistelen tätä mustalle. Mun mielestä mustalle aidakankaalle on ihan mukava pistellä. Ja tämä näyttää tältä. Nyt. Viimeksi pistelin justiin tuota polkua. Paljon olisi taas tekemistä. Olisi niin ihana, kun sais kaikki nämä vanhemmat pisteltyä. Mutta näitä on niin monta ja niissä on niin paljon vielä jäljellä. Kyllä mä vielä jonkun suunnitelman näille teen. Sitten laventelilaukussa. En edes muista mikä täällä on. Tämä kuva ei ole aika pieni. Scandi Forest Blues. Onko se skandinaavisen näköinen? Tätä pistelen sitten sille, mikä se nyt on sitten, onko se laivastosininen suomeksikin aidakankaalle. Ja harmittaa oikein, että tätäkään en ole enempää pistellyt, se näyttää tosi mahtavalta tuossa. Aivan ihana. Ja siinä on vaan nuo muutama väri. Onko siinä enempää kuin nuo, mitä mä oon käyttänyt? Taas semmonen, että pitäisi vain pistellä. Seuraavan sitten semmonen, jonka aloitin. Tää oli niinku uuden vuoden pistely. Aloitus pari vuotta sitten. Toivottavasti, olisiko se jo 3 vuotta sitten. Mä niin ootin innolla, että mä pääsen tätä pistelemään. Ja sitten sain muutaman piston tehtyä ja se oli sitten siinä. Ja sen jälkeen en ole juurikaan tähän koskenut. Tämä on Barbara Annan Tree of Magic. Kuvaa laitan tuonne. Joo, tämän verran saan pistellä. Oikein hävettää näyttää. Noin vähän. En tiedä mikä siinä on. Mä tiedän, että kun mä pääsisin vauhtiin tämän kanssa, niin mä pistelisin sen kuitenkin kohtalaisen nopeasti. Mutta kun ei pääse vauhtiin. Minkä sille tekee? 4 jäljellä. Tässä on sitten tällainen pakkaus. Hunajakarhut, Honey Bees. Tämä on varmaan vanhempi pakkaus. Ihan älyttömän suomessa. Tässä on taas ollut paljon ruskeaa pistelyä, joten siihen vähemmälle. Ja olikohan niinkin, että tätä pitää pistellä sitten paljon niin 3 säikeellä 2 sijasta. Ja se sitten on taas aika hiasta. Mutta sain ainakin tuon 1 karhun jo pisteltyä valmiiksi ihan kokonaan. Voi että ihanat jälkipistot tuossa puussa.
Näyttää tosi suloselta. Sekin takaisin sinne laukkuun. Ja seuraavakin on kanalaukossa. Tämä on australialainen kitti. Tekijä on tuo Country Threads. Ja tämä on nimeltään Sweeping Plains. Ja niin australialainen näkymä. Ja pistelen tietenkin sen noiden kanojen takia. Tietenkin. Kanoja on vaan niin mukava pistellä. Ja se näyttää tältä. Se on aivan ihana. Siinä on pari kanat ja siellä on yksi. Mä ajattelin, että sitten kun seuraavaksi pistelen, että jos laskis tänne reunaan, mistä se malli alkaa ja alkaisi pisteleen tämän alueen, että saisi niinku tänne asti kokonaan pisteltyä. Tämäkin on ollut kyllä ihan liian pitkään jo oottamassa, että sitä pisteltäisiin vähän enemmän. No, sitten on taas semmoinen erittäin vaikea tappa. Mutta josta mä tykkään ihan älyttömästi. Eli Bothy Threadsin Curious Hen. Siis tuohan aivan ihana. Mutta ärsyttävä pistellä, koska tässä on aika tylsiä värejä. Ja sitten se malli on mustavalkoinen. Ja mä nykyään enimmäkseen käytän värillisiä malleja, joten se mustavalkoinen tuntuu sitten niin vaikealta seurata. Tämä tämmönen aloitus tässä. Joku toinenkin pistelijä pistelee tätä tällä hetkellä, sanoo, että sillekin se on vähän vaikea, niin ehkä sitä tuli mullekin sitten vähän parempi mieleen. En mä ainoa. Ja tämmöisessä laukussa ei ole kuitenkaan joulunen projekti, vaan täältä löytyy possumi. Näitä meillä on kyllä omasta takkaa tuolla takapihalla, mutta tämä on ihan hauska pistellä. Tulepas esille sieltä possumi. Itse possumia en ole kyllä pistellyt vielä yhtään, vaan se näyttää tältä. Ajattelin, että tuota puuta pistelen ensin ja ehkä nuo lehet ja kukat. Ja sitten viimeiseksi sen possumin. Täytyy sanoa, että mä et kyllä tykkää ihan älyttömästi, miltä tämä näyttää jo nyt. Tässä taas se malli on niin pieni, että sitä ei ole hauska sitten pistellä. Joten aina näissä on jotakin vaikeaa sitten, se joka on jäänyt tänne kasan pohjimmaiseksi. Mutta siinä oli nyt tämä ensimmäinen osa näistä mun keskeneräisistä ja loput tulee sitten jossakin vaiheessa. Mutta mä tajan laittaa ensiksi tämän videon kuitenkin, että sainpahan nyt ainakin suomeksi tehtyä jotakin. Ja toivottavasti teistä oli ihan mukava nähdä, että minkälaisia projekteja mulla on kesken. Niinpä. Noniin, siinä sain niin innoissaan lopetettua video, että unohtui 2 näyttää, kun ne oli tässä mulla sivussa. Kun tällä hetkellä yritän saada niitä pisteltyä. Ja tässä on Luka S. Kitti Denny nimeltään. Mä niin haluaisin saada tämän valmiiksi. Eli pitäisi pistellä tämä joulukuusi siinä ja sitten tänne tätä
lunta, vaikka tuo väriltä näyttää kyllä jäältä enempi, mutta sitä tulee vielä tänne, eli tylsää. Tämä on kyllä semmoinen, että jos tässä ehkä niinku kerran päivässä yksi langallinen pistellä tähän, niin saa sitten valmiiksi. Ja sitten toinen on kas RTO-kitti, joka on kohta valmis. Se on näin ihana. Sen nimi on Delphinium and Cosmos. Tämä on kerta kaikkiaan ihana. Ja nyt pitäisi vaan tässä tämä lanka, niin tällä värillä nyt pistellä tänne. Ja sitten se olisi valmis. Jipii, jipii. Vihdoinkin yksi näistä vanhoista sitten valmistuu. No niin, nyt on kaikki nämä ennen vuotta 2022 aloitetut täytetty. Hei!